Suomalaisen asumisviihtyvyyden perussäännöt. 1. Tehkää asunnoista läpivedottomia. 2. Tehkää kaikki asunnot osoittamaan länteenpäin, niin että kello 4 alkaen koko asunto saa osakseen auringon lämpöä. Sääntö 3. Sijoittakaa kylpyhuoneen pistorasia sellaiseen paikkaan, että pyykkikoneelle pitää hankkia jatkojohto. Sääntö 4. Tehkää asunnon ilmanvaihto sellaiseksi, että se aina käydessään suhisee äänekkäästi. Sääntö 5. Tehkää asunnon tuuletusikkunat paitsi sellaisiksi, että ne hohkaavat lämpöä sisään, myös sellaisiksi, että ne eivät millään ilveellä tuuleta asuntoa öisin. Sääntö 6. Tehkää rappukäytävistä pieniä ja ahtaita. Sääntö 7. Tehkää rakennuksista lämpöä varastoivia niin, että helteen alittavissa lämpötiloissakin sisälämpötila nousee 25.